Ja sitten on vuorossa Maruška Lindeman. Me on tavattu tässä samalla lavalla suorassa lähetyssä ennenkin, eli toissa vuonna oli Tenava-tähti finaalissa. Mitäs on tapahtunut tällä välillä? No on tullut koulua käytyä ja keikkoja on tullut jonkun verran. Ahaa, millaisessa kokoonpanossa sä oot keikkaillut? No mä oon ollut messuilla ja markkinoilla ja kaikilla juhlilla. Ihan yksin oot käynyt siellä? En, kun mun veli Robert laulaa kanssa. Hän oli viime vuonna Tenava-tähdessä ja hän ei ole vielä laulanut mun kanssa duettona, mutta kuitenkin laulaa keikoilla. Jäämme odottamaan intiaanilemmen kutsua teidän duettona. Ja sinun laulu on sitten ainakin poika tuo, siitä mä oon varma. Kanssa toisien ei vastaa mitään mulle, kun äsken.